No niin, morjesta vaan kaikille ja tervetuloa tänne Hands of Time-kanavalle. Ja tänä päivänä meillä on täällä työn alla tällainen neuvostovalmisteinen raketamerkkinen vetokello, jossa on kellotaulussa KGP-logo. Ja tämä kellolla on sellainen tarina, että minulla ei tähän ole minkäänlaisia boksia eikä papereita. Ja tämä kello pysähtelee välillä. Joten lähdetäänpä katsomaan, mitä tämä on syönyt. Ruuvit pois, että koneesta lähtee irti, mutta ei lähdekään, koska juuri tässä mallissa on semmonen systeemi, että täytyy ottaa tämä lasi irti ja se lähtee täältä niinku toiselta puolelta tämä koneesta pois. Siitä lasi irti. Sitten viisarit pois. Ja sen jälkeen tämä lähtee täältä niinku tällä pois. Käännetään toisinpäin. Seuraavaksi otetaan sitten kellotaulu irti. Siellä on kaksi semmoista pientä ruuvia molemmilla puolilla tuota koneistoa. Tuossa on jo. Sitten se lähtee vaan tuosta vääntämällä pois kellotaulu. Noin. Sitten täältä etupuolelta niin otetaan tuosta tuommoinen rikka. Sitten siinä on tuntipyörä. Sitten siinä keskellä on tuommoinen minuuttiholkki. Sitä se otetaan kohta pois. Jos sulla on tuommoinen silta, joka pitää sitä kellotaulua kiinni. Nyt otetaan se minuuttiholkki tuosta pois. No ja minä olen nämä kello-osat opetellut englanniksi. Minä en välttämättä tiedä, mitkä niiden suomenkieliset nimet on. Ja ne onkin parempi aloittelevan kaveri opetella englanniksi nämä kaikki kello-osat, koska jos ja kun joutuu tilaamaan joskus osia näihin kelloihin, niin ne käytännössä tuolla internetissä myyntipalstalla on kaikki englanniksi, että jos sinne lähtee suomeksi kirjoittelemaan ja kääntämään sitä suomen kieltä sitten englanniksi, niin ne käännökset niin on sen verran älyttömiä, että se ei sitten internetti tiedä mitä tarkoittaa. Minäkään en näitä välttämättä suomeksi tiedä, mutta englanniksi kumminkin. Joo, tässä nyt lähtee sitten tästä lähtee kruunuratas irti, jolla vedetään sitten se voima sinne kellon pääjouseen, joka on tuolla alla juurikin. Ja seuraavaksi käyntilaite, eli liipotin lähtee tässä. Tätä sanotaan myös kellon sydämeksi. Se sykkii niin ihanasti. Ja sitten hammaspyöri silta pois, main bridge englanniksi. Tässä vaiheessa ei ole vielä tullut vastaan sitä, että minkä takia tämä kello pysähtelee. Tähän mennessä kaikki ihan kunnossa, että se voi olla tuo vaan likainen jo huolettu pitkään aikaan. Kello pysähtää. Ja siitä lähti silta sitten tuolle itse ankkurille. Siitä lähti ankkuri pois. Hammaspyörät. Ja tosiaan, jos haluatte tietää enemmän näistä kello-osista tai yleensäkin työkalusta, mitä tähän käytetään, niin heittäkää vaan kommenttia sinne kommenttikenttään, niin mä koitan vastata tai tehdään jopa videota niistä, jos haluatte, niin, että mitä laitteita tarvitaan ja miten niitä käytetään. Mutta joo, tässä nyt on irroteltu suuri osa näistä kaikista osista, mitä kellossa on. Ja nyt minä tällä hetkellä puhistan tuommoisella techwoodiksi sanotaan. Semmoista erityistä puuta, pehmeitä puuta. Niin kaikki nuo reijät, missä nuo hammasrattat on ollut, niin semmonen esipuhdistus tuolle kellon rungolle. Ja puhistahan voidaan monella lailla. Ultraäänellä tai sitten semmoilla erityisellä kellopesurilla, minkä näette kohta. Molemmissa on puolensa ja puolensa. Mutta tässä otetaan silloista samalla lailla pyöritellään tuolla puulla pois.
pahimmat liat, niin se lähtee sitten paljon paremmin sillä pesulla puhtaaksi. Sitten pestään, sen jälkeen öljytään. Siinä on kaikki osat, mitä tässä kellossa. Me laitetaan tuommoisiin pieniin koreihin. Korit kiinni. Sitten semmoiseen pesulaitteeseen. Noin. Ja pesuri pessee. Siinä on ensin pesuaine. Sitten seuraavaksi siinä on ihan täysin puhas vesi. Mä käytän akkuvettä siinä itse. Kraanavesi jättää jäämiä sitä ei kannata. Sitten tuo viimeinen on, niin se on 99,9% IPA-alkoholia, vasta-alkoholia. Eli sillä lähtee sitten, jos on jäänyt vettä johonkin paikkaan, ne viimeisetkin vesipisarat sieltä pois ja se kuivaa sitten se koneisto kunnolla. Tässä otetaan sitten tämä itse pääjousi pois, mihin se voima virittyy. Se on tuommoinen spiraali. Ja se lähtee hyvin helposti tuosta pyörittelemällä irti. Joo, tässä on sitten pääjousi eli vetojousi ja sitten tämän vetojousen kokoaja. Tässä täytyy muistaa, että kumminpäin tämä vetojousi on viritetty tuonne koteloon. Niitä on vasenkätisiä ja oikeakätisiä. Tietää virittää sen oikein päin. Ja nyt kun tämä otetaan pois tämä vetojousi tältä jousen kokoajasta, niin tässä täytyy olla erityisen tarkkana, koska se voi lipsahtaa sieltä se jousi ja kaikki jousivoima, mikä on virittynyt tuonne vetolaitteen koteloon, niin se lähtee sieltä ihan oikeasti maata kiertävälle radalle tosi kovalla voimalla. Vähän tuosta kuin pihteillä, pinseteillä avittaan. Sieltä se lähtee. Kas näin. Sitten kun laitetaan se tuonne jousikoteloon tuo jousi oikein päin, niin sen jälkeen laitetaan sinne keskelle se akseli, eli barrel arbor nimeltään. Luonnollisesti se öljytään. Ja sen jälkeen laitetaan kansi päälle, siihen on tämmönen erillinen laite olemassa. Tukka on taas tie. Koko ajan on tukka tiedä. Pitäisikö käydä parturissa? Mitä olette mieltä? Eli tuossa se barrel arbor laitetaan tuonne vetojusikoteloon. Ja siellä on semmonen hakainen semmonen nasta, joka pitää olla juuri oikein, että se ottaa tuohon jousseen kiinni. Muuten se ei virity, pyörii vaan tyhjä. Kansi päälle. Ja painasta se kliksi. Noin. Kiinni tuohon. Se on siinä. Sitten aloitetaan kellon kasaaminen. Laitetaan ensin jousikotelo sinne. Totta kai pikkusen öljyä siihen. Noin. Näissä saa sitten olla tarkkana. Onneksi minä videoin kaikki nämä työvaiheet, niin voi aina palata taaksepäin ja katsoa videolta, että miten se on sinne mennyt, jos tulee tenkkapoo tässä asiassa. Mutta joo, ensin laitetaan tuo keskimmäinen hammasratas tuohon ja sen jälkeen tulee vasta tuo vetojousikotelo. Sitten tulee keskimmäisen hammasrattaan päälle silta. Sen jälkeen loput hammasrattaat siihen. Noissa ruuvien kiristyksissä niin minä olen toiminut sillä lailla, että minä olen laittanut sille ihan niin sanotusti heppiin. Ja sitten on kokeilu, että se pyörii se hammasratas siellä oikein ja on niin kuin pitääkin siellä ja sen jälkeen vasta kiristää. Siellä on toleranssit niin pieniä, että jos siellä on pikkusenkaan vinossa se hammasratassa, tuon kiristää tuon sillan tuohon kiinni, niin se on sen jälkeen ennen. Käyntiratas sinne. Käyntiratas eroaa noista muista hammasrattaista niin, että sinne nuo käyntirattaan hampaat on semmoset erikoiset. Siihen tulee sitten silta tuohon
vetojousikotelon päälle. Ja tukka on tiellä koko ajan. Sitten tulee tuo keskimmäinen silta hammasrattaiden päälle. Ja tämä on tarkka vaihe. Todella tarkka vaihe. Se ei ikinä onnistu kerran. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta se ei onnistu kerralla. Sitä pitää vähän hieroa niitä hammasrattaita tuonne oikeaan paikkaan ja pyöritellä. Houkutella, niin kyllä se siitä sitten lähtee. Mutta ensin varmistaa, että ne on kaikki paikalla ja sen jälkeen ruuvit kiinni. Ja sitten pyöritellä lisää, että ne varmasti siellä on ja sen jälkeen kiristää lopullisesti nuo ruuvit. Noin, ai että ne pyörii ihanasti. Mieletöntä. Sitten öljytään semmoset hammasrattaat, mitkä pyörii nopeasti, niin erilaisella öljyllä, ja semmoset, mitkä pyörii hitaasti, niin erilaisella. Sitten tuo kruunuratas tuon, jolla viritetään se veto tuohon vetojousikoteloon. Ja tuossa täytyy muistaa, että siinä on vääränkätinen, eli vasenkätinen kierre tuossa kruunurattaan ruuvissa, mikä tulee tuohon päälle. Että sitten kun sitä vetoa siihen viritetään, niin se ei samalla pyöri sitä auki. Sitten on click spring tulee tuonne, eli se joka pitää ne hammasrattaat paikallaan. Se ei anna pyöriä kuin yhteen suuntaan niiden hammasrattaat. No ja ankkuri sinne. Ja ankkuri kun on laitettu sinne paikalle, niin sen jälkeen sitä vetoa pitää vähän virittää tuonne koneistoon ja sen jälkeen oikein varovasti kokeilla, että se toimii se ankkuri siinä oikein. Ja sitten öljytään kivet. No ja nyt sitten asennetaan tuohon tuo itse kellon sielu. Käyntilaite. Ai että se on tukka taas tiedä. Se on tässä kellon kokoamisessa niin kaikista paras vaihe tämä, kun se laittaa paikalleen ja virittää vähän vetoa ja se lähtee pelittämään. Ai että tuntuu hyvältä. Mut sitten monesti kun kello on koottu ja se tuo kääntilaite pelittää, niin tulee hirveä tarve ihmiselle laittaa se heti siihen timegrapheriin, mikä se nyt onkaan suomeksi, millä katsotaan se kellon käynti. Mutta sitä ei kannata todellakaan tehdä niin, että kannattaa virittää se kello täyteen ja aina käydä esimerkiksi vuorokauden. Ja vuorokauden jälkeen virittää uudelleen ja sitten katsoo vasta se käynti siinä. Silloin on kaikki öljyt päässyt sitten menemään ja tasoittumaan oikeisiin paikkoihin. Ja tukkatielle. Siinä taas öljyä. Cannon pinion eli minuuttiputki paikalleen. Se on semmoinen kliks kuuluu, kun se menee oikealle paikalle. Se on semmoinen puriste sovitessa. Sitten kootaan tuolta virityskoneistoa. Motion Works englanniksi. Ja tämä mitä nyt kootaan tuossa on Keyless Works. Voin vaikka seuraavalla videolla sitten selittää, mistä se Keyless Works tulee se nimi siitä. Mutta näin. Alkaa olemaan loppuvaiheessa. Katsotaan, että se pelittää. Kaikki toimii niin kuin pitääkin. Vähän testausta ja puhista.
Sitten laitetaan osoitinratta paikalleen. Meinas öljy unohtua, mutta onneksi muistin. Pikku prikka, sinne semmonen jousiprikka. Sen jälkeen laitetaan kellotaulu siihen. Ne oli niillä kahdella todella pienellä ruuvilla sieltä sivusta kiinni. Yleensä minä olen jättänyt ne pienet ruuvit sinne paikalle, että en ole erikseen niitä pessyt. Ne on niin pieni, että ne saattaa äkkiä hävitä sinne pesukoneen syövereihin. Sitten laitetaan se tuohon koteloon. Varmistetaan ruuveilla se pysyy. Viritetään siihen vähän käyntiä ja laitetaan osoittimet eli viisarit paikalle. Alkuperäinen nuppi oli vähän huono, niin minä vaihoin sen nupin tuohon. Noin viritetään siihen vähän käyntiä. Ja takakansi on tuommoinen ihan vaan painostava, että se painetaan semmoisella laitteella siihen kiinni. Tuossa laitetaan sitten viisarit. Ensin tulee tuntiviisari, sitten tulee minuuttiviisari ja lopuksi sitten sekuntiviisari. Ja niille kaikille viisareille on tuo omanlainen paini, millä se painaa. Aloitetaan niin, että laitetaan kello 12 kohdalle tuo tuntiviisari. Siitä. Noin, sitten minuuttiviisari siihen. Ja jämäkät teräkset viisarit. Ja semmonen knoppitieto sitten tähän väliin, että Raketa on semmonen kellovalmistaja, joka tekee käytännössä kaikki osat itse kello. Tietenkään kiviä ja niiden jousia, nehän tulee muualta, mutta käytännössä kaikki muut osat tulee omalta tehtävältä. Ja semmosia niin sanottuja in-house-koneistoja on tosi vähän. Rolex on toinen, Lange Schöne, sitten on näitä kellontekijöitä, niin kuin esimerkiksi Herra Voutilainen. Semmonen knoppi tälle päivälle. Sitten siihen pitäisi tähän kelloon nyt saada tämä lasike paikalle. Sehän painetaan tuommoisella lasikeprässillä siihen. Kuvakulma on mitä on, mutta netissä on tuhansia videoita, miten tämä tehdään. Valitaan oikeat adapterit ja painetaan se paikalle. Sen voi tehdä käsinkin, mutta se on varmempi tehdä tämmöisellä koneella. Noin, siinä se on. Ja seuraavaksi se koneesi kiinni. Mitä tämä näyttää? Tämä näyttää ihan mitä sattuu. Tässä on piitrateen väärin, aivan kauhean lumisainen. Se ei näytä edes, että montako sekuntia päivässä heittää. Minä kerron seuraavaksi, mistä tämä johtuu. Se johtuu siitä, että tässä huomaatte nämä jouset ovat kiinnittyneet toisiinsa ikään kuin liimaantuneet. Se tarkoittaa sitä, että tuo jousi ja voi olla, että tämä koko koneistokin on erittäin vahvasti magnetoitu. Se täytyy käyttää semmoisessa laitteessa. Ja nyt sekunti päivässä 0,3 sekuntia beat error, aivan mieletöntä. Sitten ranne paikalle. Tulee hieno kello.
Noin, ja toinen. Näin. Tällä lailla. Käs näin huolsimme raketamerkkisen kellon. Kiitos kaikille katsojille. Ja muistakaa klikata niitä kaikkia nappeja, mitä sillä on, tykkää ja tilaa ja tämmösiä näin. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan palataan juttuun. Morjes!